näette, kattokaa mulla ei ole käsiä. Niin tänään te näette millä mä kuvaan välillä. No niin. Alkaa. No niin, ja nyt te näette millä mä kuvaan. No niin, kattokaa, tällä mä kuvaan, kattokaa. Tässä on yksi metalli, tämmönen lätkä. Sitten tässä on yksi kivi ja yksi tämmönen lelurekka, niin tällä tää pysyy. Ja todistukseksi mä näytän. Mä kuvan nyt vähän toisella laitteella, mutta tässä on vähän samanlainen kamera, niin kattokaa nyt todistukseksi. Kattokaa, tuossa on mun puhelin. Odottakaa. Joo, mutta se pysyy just joo. Kattokaa. Älkää kattoko aikaa. Joo. Tässä toiminnassa. Ja älä unohda tilata kanava.